Tervetuloa hyvät katsojat seuraamaan Neiti Groovin viidettä jaksoa, joka jos on kaikkein kivaa. Hooste. Nyt olisi korkea aika kotikatsomoissa nousta ylös, pukea päälle uudet ulkoiluvaatteet ja lähteä ulos hiihtämään. No cynic, but my heart's not in it. I'm paying the price of living life at the limit. Caught up in centuries, anxiety. Yes, it preys on him. Lives in a house, very big house in the country. Watching afternoon repeats and the permeates in the country. He takes a manner of pills and piles up analyst bills in the country. Oh, it's like an animal farm, that's a rural charm in the country. He's got morning glory and life's a different story. Everything's going Jack and Jory. In touch with his own mortality. He's reading balls and looking bad prose. It's a helping hand that makes you feel good as you're blind. Oh, it's a century's remedy. Neiti Groove on hyvä. Neiti Groove on hyvä. Neiti Groove on hyvä ja Pim, sinä olet myyrä. Mitä hypnoosi oikein on? Puhutaan siitä. Keskustelemme suggestioterapeutin ja kouluttajan Peter van Harten kanssa hypnoosista. Mitä hypnoosi on? No, selkeä
määritelmää on ehkä vaikea antaa, mutta se on tajunnan tai tietoisuuden tila valve- ja unitilan välissä. Eli näin ajateltuna se on kaikkien saavutettavissa. Ja siinä tilassa on ominaista, että ihmisen tämmöinen suggestioiden vastaanottokyky jonkun verran herkistyy ja hypnoosin aikana tehdyt mielikuvaharjoitukset, ne ikään kuin toimii syvemmillä, alitajuisimmilla tasoilla. Mitä se tarkoittaa käytännössä? No se tarkoittaa käytännössä sitä, että ensin tutustutaan asiakkaan maailmankuvaan ja arvoihin ja hänen tavoitteisiinsa. Ja tähän käytetään runsaasti aikaa, 45 minuuttia, jopa tunti. Ja sen jälkeen asiakas joko hypnoositekniikoilla hypnotisoidaan tai rentoutustekniikoilla rentoutetaan. Ja tämän jälkeen harjoitellaan tavoitesuoritusta. Mihin Suomessa käytetään hypnoositerapiaa? No se oli hyvä, että käytit sanaa hypnoositerapia, koska hypnoositerapia on paljon paljon muutakin kuin itse hypnoosi. Se on kannustamista, motivoimista, näiden ideoiden opettamista ja sitten itse hypnoosia. Ja sitä käytetään terapiasektorilla jännittämisen poistamiseen, pelkojen poistamiseen. Sitten motivoitumisessa käytetään opiskeluun. Urheilijat käyttää paljon hypnoositerapian elementtejä. Voiko ihmisen saada tekemään asioita, että se ei missään nimessä tekisi valvetilassa hypnoosissa? Siis hypnoosi on vuorovaikutustapahtuma, mikä perustuu vapaaehtoisuuteen ja yhteistyöhön. Hypnoosi tilana on sellainen tila, että hypnotisoitu ihminen on koko aika tietoinen kaikesta, mitä ympärillä tapahtuu. Yksikin mun väärä sana esimerkiksi, niin saa heti sitä niin kuin syvää rentoutumisen tilaa kohti valvetilaa. Hypnotisoitu kuulee kaiken, on kaikesta tietoinen ja tekee kaiken vapaaehtoisesti. Eli kun lavashowssa laitetaan hypnotisoitu ihminen kuvittelemaan itsensä alasti vaikka prinsessa Annen viereen, niin jos hän haluaa tehdä sen, hän todella haluaisi noin sen ikään kuin unessa, ikään kuin se olisi totta. No miten tämmöinen lavashow, mikä me nähtiin, miten se toimii käytännössä, miten se oli tehty? No ensinnäkin, niin kuin mä sanoin, nämä on eettisesti tuomittuja Suomessa, mutta rakennetaan yleensä sille, että nämä ihmiset, jotka loppujen lopuksi ajautuu sinne lavalle, niin ne saattaa olla tällä hypnotisoijalle jo hyvin tuttuja, käynyt monissa eri hänen showssaan, ja saattaa olla jopa, että heidät on hypnotisoitu kolmeenkin kertaan sinä lavashow-päivänä. Eli he on vapaaehtoisesti tekemässä siellä sitä. Pystyykö jokaisen meistä hypnotisoimaan? No sikäli kun ajatellaan, että hypnoosi on tajunnan tila valve- ja unitilan välillä, niin silloinhan me jokainen kuljetaan sen tilan läpi, kun me nukahditaan ja kun me herätään. Niin tässä viitekehyksessä mä vastaan kyllä. Mutta hypnoosi on hyvin pitkälle vuorovaikutustapahtuma. Eli ellei meidän välille sinne luottamusta, niin silloin hypnotisoija ei voi hypnotisoida toista. Voisitko sä hypnotisoida minut tässä ja nyt? Tässä ja nyt. Siis mä voisin ihan mielellään käydä vaikka kaikki ne terapeuttiset mielikuvaharjoitukset läpi, mitä hypnoosin aikana tehdään. Mutta semmoinen, ainakin Suomen hypnoosiyhdistysten piirissä semmoinen eettinen ohje on, että televisiossa ei itse tekniikkaa näytetä. Minkä takia? No ne on teknisesti aika nopeasti opittavissa, mutta hypnoositerapia vaatii laajan kokemuksen, koulutuksen ja ennen kaikkea tietoa kielen merkityksestä ja mielikuvien merkityksestä. No, mennään sitten pois telkkarista. Niin, mennään. Okei. Okay. Mitä tehdä, kun lempilaiskan linna vetelee viimeisiään? Kävimme kysymässä neuvoa Verhomossa. Me ollaan täällä Verhomo punaisessa tuolissa Vallilassa tutustumassa Minna Harjunpään ja Pauliina Rantasen työhön. Tuleeko ihmiset teidän luo silloin, kun
pitäisi mummon kalliit antiikkituolit verhota uudelleen vai koska, mitkä ihmiset tulee ja minkälaisen toivomuksin? No kyllä se on ihan kaikenlaiset, että ei pelkästään sitten tämmöistä, eli tehdään vanhasta huonekalusta se vanhan näköinen, vaan että on aika paljon ihmiset, niin kuin tässäkin on tämmöinen trendikangas. Eli tässä on nyt ihan niin kuin päällystysvaihe menossa, eli tämän jälkeen tämä on sitten valmis asiakkaalle. Ja tämä on tämmöinen 40-luvulta oleva tuoli, jossa on ollut, tässä on itse asiassa ollut semmoinen paperikangas, joka on joskus sodan jälkeen ollut. Sitten, niin tästä on tehty ihan uuden näköinen. Sä oot ihan loppusuoralla ilmeisesti. Joo. Ja tää on aika yksinkertainen, että tässä ei ole jousia. Että tässä on pelkästään meriheinät ja pintapehmusta ja sitten tää kangas. Tää on hyvin, hyvin yksinkertainen sitten tää mallilta. Tää toinen ei tässä näytä ollenkaan yksinkertaiselta. Tää on kaikin näköistä systeemiä, Pauliina. Kerro tästä. No, tää on vähän samoihin aikoihin, että tää on 50-luvun tuoli. Eli täällä on ihan alusta laitettu kuparilangat, jonka päälle tulee jouset, jotka on täällä sisällä. Ja sitten tulee meriheinä ja sitten tulee pintapehmustetta päälle. Eli siinä on aika monta kerrosta ennen kuin tulee varsinainen kangas sitten. Kauanko sulla menee tällaisen tuolin verhoilussa? No, tämmöisen tekemiseen menee noin 3 työpäivää. Eli työpäivä tietysti riippuu sitten, että on 10-12 tuntia. Mitä täällä tehdään hommia, mutta suurin piirtein, että viikossa sanotaan asiakkaalle, että se on takaisin kotona sitten tämä tuoli. Ja hinta on suurin piirtein sitten semmoinen 2000 markasta ylöspäin plus sitten aina kankaan hinta. Kuvasta näkyy, että verhoilijan työ ei ole todellakaan pelkkää kankaan vaihtoa. No ei ole, että aika monet asiakkaat ajattelee, että heidän 20-30 vuotta vanhaan tuoliin tosiaan vaan vaihdettaisiin kangas. Mutta todellisuudessa se on se, että sinne laitetaan uudet kierrejoustimet, ne sidotaan, laitetaan meriheinää päälle, jouhet ja pintapehmustetta ja sen jälkeen vasta tulee se päällikangas. Et siinä on hyvin monta työvaihetta ennen sitten, kun siitä tulee sitten se kangas. Onko 20-30 vuotta vanha tuoli varmasti vanha, eikö? Riippuu kai siitä, miten paljon sitä on käytetty. Se ei ole vielä vanha. Että sanotaan, ne tuolit, mitä meillä on, niin ne on tuollainen 50 vuotta vanhoja keskimäärin. Eli jos siellä on puurunko niin, ja jos puu ei ole mennyt miksikään, niin sen pystyy verhoilemaan uudestaan. Ja sisustusvinkkeinä pehmoisia sohvatyynyjä ja saaleja. Jatkuun jälkeen testiryhmän riepoteltavaksi olemme testanneet ihonpuhdistusaineita.
ja testiryhmän viidennellä oppitunnilla käsittelemme ihonpuhdistusaineiden testitulokset. Ensin meillä oli tuote nimeltä Nivea. Kukas haluaisi sanoa tähän jotain? Anita? Hei, mun mielestä tää oli tosi hyvä. Tää oli niinku miellyttävä kaikin puolin ja jäi semmoinen puhdas olo ihoon. Ja sitten tää hinta on todella hyvä. Joo, kyllä sminkki lähti aika komeasti pois. Mitäs sinä annoit sille? 9. Minä annoin 7,5. Taina antoi 8,5. Miksi? Joo, kyllä mä tykkäsin muuten, mutta sanotaanko, että vähän kuivatti kuitenkin. Ihan hyvin lähti meikit pois, mutta turhan kuivattava. No mun ihotyypille tää oli taas ihan täys 10, että kerrankin kun saa halvalla hyvän, niin miksi ei ostaisi? Ellei täydellinen. Keskiarvoksi tuli sitten 8,7. No niin, sitten tulemme tähän seuraavaan. Sitten tultiin siihen keskimmäiseen hintaluokkaan, johon kuului tuote Almay. No, mitä siihen sanoisi Kaarina? Kyllä te tiedätte, että Kaarina istui jälkiistuntoa tästä. Kukas haluaisi sanoa tähän tuotteeseen jotain? Taina. Joo, muuten ihan ok, eli kosteuttaa niin kuin lupas. Mutta tuntui, että kaikki meikki ei lähtenyt ainakaan yhden vaahdottamiskerralla pois. Et tuli niin kuin pestyä ehkä turhankin hanakasti. Et ei ehkä niin kuitenkaan puhdistava kuin mistä mä tykkään. Se oli sitten 7, eikö niin? Joo. No. Ei, se ollut siellä. Minä en vieläkään muista teidän nimiä. Se on niin vaikea aina lukukauden alussa. Anne. Mä olen kyllä kans sen 7. Aha. No. Sitten tuli Anita. Anita antoi myöskin 7. Ja minä itse annoin kyllä 8, koska minusta se oli kiva, että se ei kuivattanut niin paljon sitä ihoa. Siitä tulee sitten keskiarvoksi Almeille 7,5. No niin. Nyt sitten tästä kalleimmasta päästä oli sitten Biotherme ihon puhdistusaine. Kukas tästä haluaisi sanoa jotain? Anne. Joo, mun mielestä tää oli mukavan tuntunen, oikein hyvä ja raikkaan tuoksunen. Mä annan tästä 9, voisin nostaa. Anita on ollut niin kovin hiljaa tänä aamuna. Mitäs Anita sanoo tästä? Annoin kans 9. Mä oon ihan samaa mieltä Annen kanssa, että hyvä tuote. Se oli nyt sitten tässä tällä kertaa. Keskiarvoksi tuli 8,3. Anne, kai sinä syöt tunnella. 8,3 ja sitten 2 viikon kuluttuahan me testataan niitä poskipunia. Ja sitten tullaan kaikki joulun jälkeen takaisin tänne testiryhmän luokkaan. Niin me voitaisiin oikeastaan laulaa vielä joku kiva joululaulu tässä joka. Noniin. Aika onko noin pelästyneen näköisiä. Tänään Neiti Groovin Cuisine Terrible tekee teille hunajahuulirasvaa. Sitä voi laittaa tällaiseen pieneen purkkiin sitten. Tuoksuu ihanalta ja toimiikin erittäin mainiosti. Ja sitä voi antaa sitten joululahjaksi. Ja se tehdään tällä tavalla. Otetaan ensin mehiläismahaa. Sitä saa apteekista. Tässä on nyt 6 ruokalusikkaa. Ja se pistetään tonne noin. Tämä nimittäin tehdään vesihauteessa eikä hellalla, koska muuten se kuumenee liikaa. Noin. Sitten paahtamatonta sesamöljyä. Sitä saa luontaistuotekaupoista. Sitä tulee saman verran tänne sekaan. 1, 2, 3, 4, 5 ja 6. Noin. Sinne niin. Ja sitten vielä lopuksi
sekaan tänne 2 ruokalusikallista hunajaa. Otetaan kerrallaan. Se on siinä. Noniin. Siellä on. Sitten tämä laitetaan vesihauteeseen tänne näin. Hautumaan puoleen. Kun huulirasvaseos on ihan löysäksi tullutta, niin sitten sitä sekoitetaan. Sitä pitää sekoittaa aika kauan, koska vaha nousee pinnalle ja öljy ja hunaja on alhaalla ja se pitää sekoittaa keskenään, kunnes on ihan sakeata. Näitä astioita on hiukkasen vaikea saada puhtaaksi tämän spektaakkelin jälkeen, mutta fairilla ja oikein kuumalla vedellä se vaha lähtee kyllä niistäkin. Ja valmis huulirasva näyttää tältä. Sitten vaan pieniä purkkeja kansi päälle ja jotain nättiä päälle, taikka sitten ei. Tämä on hyvä lahjavinkki naisväelle. Etelä-Afrikasta asti saapuu seuraava kuvamateriaali, missä 8 huippumallia lupautuu paljastamaan kaiken. Mutta miksi? Cape Town's Table Mountain is South Africa's number one tourist asset, and South Africans want to keep it that way. So Boss Models Cape Town, South Africa's first international model agency, have taken the upper hand by mobilizing a task force of international supermodels to highlight the environmental dangers facing Table Mountain. The biggest asset we have in Cape Town is the mountain. It's the most famous mountain in the world. There's nothing like it anywhere, and to spoil it would be the wrong thing to do. It's what attracts people to the city. An impressive geological structure that can be seen from miles away in any direction, Table Mountain was once a landmark for sailors approaching South Africa's Cape Peninsula. Table Mountain is so significant for so many reasons, whether you look at the environmental reasons or the spiritual reasons, that it must be protected. In conjunction with grassroots organization Save the Mountain, Boss Models motivated 7 international models to bear all and smear themselves in clay to pose for cameras on Table Mountain itself. Sheltering in a traditional native teepee from the cold winds blowing on the summit of the mountain, models braved the chills and prepared their bodies for the lenses of the world's press. The fight to save Table Mountain will continue until the threat of overdevelopment has ceased. And in the spirit of the new South Africa, the chances of change are greater than ever. Kiitos, kuuluu oikein hyvää. On todella kaunis päivä tänään. No, tekin olette menossa kauppaan ja sitten on jo ilta ja silleen. Mitäs virkaa tuolla small talkilla oikein on? Mä oon juttunut tavarahissiin psykoterapeutin kanssa. Tässä on Jan-Erik Sundström ja mulla on tosi vaivautunut olo. Ja kaunis päivä tänään tosiaan. Oliks tää hyvä small talk-aloitus? Niin, no nyt kun sä katsot mua, niin jees, kyllä. Mutta kun sä sanot, että on kamala, niin se ei oikein jees. Koska jos sä haluat olla mun kanssa tekemisissä, niin mä toivon, että sä oot hyvällä tuulella. Okei, ootas hetkinen, kun nyt on niin tosi hyvä tunnelma. Ja sitten mä toivoisin, että sä haluaisit mulle hyvää vielä ja sä viestittäisit sen jollain tavalla mulle. Oh shit. No, mites mä sen teen? Koska jos et sä oo hyvällä tuulella, etkä haluu mulle hyvää, niin sitten mun olisi paras kyllä sanoa, että kuule, oli oikein kiva tavata. Kuule, nähdään joku toinen kerta. Paha kerta. No niin. Näin hyvin mun small talki toimii. Tuu nyt takaisin ja ajat mua tänne. Mä oon tosi hyvällä tuulella ja haluan sulle pelkkää hyvää tosiaan. Mutta millä tavalla sä sen viestität, koska et sä voi mulle sanoa, että terve. Mä olen hyvällä tuulella ja haluan sulle hyvää. Nyt sä huomaat, että mun käsi on tosi lämmin ja sitten mä katselen sua kauniisti silmiin. Aivan ihana, joo. Mä hymyilin. Joo, nyt me ollaan kyllä menty kauas jo asiatasolle ja melkein minä sinä tasolle, jonne ei saisi mennä näin, kun me tavataan ensiksi ollenkaan, koska se on hirveän pelottavaa. Vaikka toisaalta niin me suomalaiset, niin me ei osata kyllä
pysyä small talk tasolla, vaan me mennään heti asiaan. Me ollaan niin hirveä vakavia, eikä me olla tottuneitakaan small talkia puhumaan. Miksi pitäisi? Juu, jotta meidän kommunikaatio menisi hyvin, koska nyt mä oon ihan hermona sun kanssa, kun sä heti menit näin niin kuin syvällisiin asiajuttuihin mun kanssa. Ja mä haluan niin kuin tuntea itteni rennoksi ja niin kuin vähitellen pienin askelin lähestyä sua, eikä heti kysyä, että lähdetäänkö katsomaan mun tauluja kotiin. Niin, nyt me ollaan asiatasolla, että niin. Jos me yritetään tää uudestaan. Okei, otetaan uudestaan. Joo. Terve, tässä on selvästi panostettu kyllä viihtyvyyteen tässä tavarahississä. Eiks olekin? Ja tämmönen kiva pieni tuoli, pöytäkin tässä. Joo, tää on kauniin näköinen. On, pieni kyllä. Pläkki siinä on, kyllä, ei vähän, se mitään. Ja vähän tollaista myöskin tossa. Mutta on tässä mukavampi olla kuin silleen yleensä hisseissä. Tykkäät? On, ehdottomasti kyllä siis. Smotokissa pitää aina olla samaa mieltä toisen kanssa, vaikka sanoisi kuinka hölmiä asioita, mistä on ihan eri mieltä. Pitää aina olla samaa mieltä. Mä oon ihan samaa mieltä sun kanssa. Hyvä. Nyt mennään alaspäin. Eli tämmöisistä tyhjänpäiväisyyksistä niin puhutaan small talkissa. Ja me suomalaiset, kun ollaan niin fiksuja, niin me ei tykätä. Meidän mielestä me ei voida kommentoida tämmöistä pikku tyhjänpäiväistä asiaa ollenkaan, kun me puhutaan. Vaan meidän pitäisi aina puhua syvällisesti. Ja kun sä kysyt mut, kun mä kysyn sulta, että mitä sulle kuuluu, niin... Niin sä et halukkaan tietää, mitä mulle kuuluu, vaan sä haluat vaan viestittää mulle tällaisen infon, että sä oot hyvällä tuulella ja sä haluat mulle pelkkää hyvää. Mä voin keskustella sun kanssa. Nimenomaan, just sitä. Ja olisin myöskin toivonut, että olisit kysynyt multa, että mitä mulle kuuluu. Niin, tässä oli vaan se kämmi, että kun mä tiedän, että sä oot psykoterapeutti, niin mä en tullut kysyneeksi sulta, että mitä sulle kuuluu. Kun mua ahdistaa niin kauheasti. Kuule, oli oikein kiva nähdä sinua. Soitetaan kohta taas. Meniköhän tässä joku vikaan? Tämä ihminen lähti pakoon. No mä voisin harrastaa small talkia itseni kanssa sitten tässä kaiketi. Susanna Puisto on suomalainen pukusuunnittelija, joka asuu Los Angelesissa. Minkälaista työtä hän tekee siellä? Susanna, sä oot pukusuunnittelija ja asut Los Angelesissa ja teet siellä työtä. Elikkä mitä työtä sä teet siellä? Mitä pukusuunnittelija tekee? Siis mä teen elokuvia, TV:tä, musiikkivideoita ja mainoksia. Mä oon niissä yleensä semmonen niinku visuaalinen ohjaaja, joka päättää mikä se tyyli siihen tiettyyn projektiin tulee olemaan. No mikä on sulle tyypillistä? Se, mistä sun kädenjäljen tunnistaa? Mun kädenjälki on yleensä nuoremmille suunnattua tuommoista rock'n'roll-tyyppistä puvustusta. Värikästä, villiä, nuorekasta, trendejä luovaa. Mitä sä teit viimeksi? Viimeksi mä tein musiikkivideo on semmoiselle bändille kuin Eels, jonka vissiin alkaa näkyy täällä Euroopassa ihan lähipäivinä. Joo. No, miltä näyttää sun työpäivä? Mitä sä teet? No, riippuu työstä vai riippuu siitä projektista, mutta usein jos se on niinku siinä pre-production vaiheessa, eli siis esituotantovaiheessa, niin silloin työpäivä koostuu usein niin kuin siitä suunnittelusta ja sitten niiden vaatteiden joko teettämisestä tai vuokraamisesta tai ostamisesta ja sovituksesta. Mutta jos meillä on jo kuvaukset meneillään tai jos se on TV-sarjassa, niin silloin se on usein semmoista, että mä joudun käymään sekä kuvauspaikalla että preppaamassa niitä asuja seuraavan päivän kuvauksiin. Kerro joku kiperä tilanne, koska meinas mennä hermo. Niitä on ollut niin monta. Mä yritän unohtaa ne kaikki saman tien. Mikäköhän olisi ollut? Buffy the Vampire Slayer, Buffy vampyyrien tappaja, oli varmaan kaikkein vaikein show, mikä mä oon ikinä tehnyt. Kuulostaa veriseltä. Oli. Siinä oli pelkkää verta ja
semmoista ikkunasta hyppymistä ja sen Thousand-näyttelijän piti yleensä esiintyä minihameissa ja korkokengissä. Ja ei saa katkoa nilkkoja, koska sitten mulle tulee ongelmia siitä. Miksi sulle tulee siitä? Sen takia mä oon pistänyt korkokenkiin. Mikä, Susanna, sun mielestä on esimerkiksi tänä syksynä, mikä on trendikästä ja hyvännäköistä? Mitä nainen voi pukea päälleensä tai mikä on kivaa tällä hetkellä, muodikasta? No, siellä on kyllä aika paljon taukiolla, mutta henkilökohtaisesti mä valitsisin naisille jotain naisellista ja seksikästä ja pehmeämpää, eikä niin poikamaista. Topit on hyviä, niin pitää vaan olla seksikkäitä ja naisellisia. Ei tollaista voi sanoa pelkkarissa. Tämä on parempi kolma. Origaamin tyydyttävä onnistuminen vaatii keskittymistä, hellät sormet ja hyvän sormityön. Tuossa ovessa lukee Japani Kilta. Mikä tämä paikka on? No, Japani Kilta on ystävyysyhdistys ja tämä on Japani Killan kerhohuone, jossa myöskin opiskellaan japanin kieltä. Ja sitten ollaan tehty paperitaitostöitä yhtenä tämän ystävyysyhdistyksen toimintamuotona niin vuodesta 90 lähtien. Kerro mulle jotain origaamista. No, origamihan on ihan sanatarkasti paperin taittelemista. Ori, se alkuosa, merkitsee taittamista ja sitten kami alun pitäen koolla, mutta sitten siinä yhdyssanassa gel niin merkitsee paperia. Nämähän on ihan uskomattomia taideteoksia, esimerkiksi tämmöinen. Tämä on Pegasus-paperista. No, siinä on sitten kaunis. Todella, en tarkkaan tiedäkään, mutta varmasti toista sataa taitosta. Ja kun ajatellaan, että samaa paperia taitellaan niin monta kertaa ja jokaisen taitoksen tulee osua oikealle kohdalle, jotta sitten se lopputulos on se, mikä on ollut tavoitteena, niin se vaatii kyllä huolellisesti keskittymistä. Näin, mitä tänne länsimaihin on kantautunut, niin sekä paperin taitostöitä että sitten kukkien asettelua ikepanaa, niin on todellakin käytetty siis tämmöisenä uhrilahjoina Jumalille ja sitten toisaalta myöskin koristeina. Onko tässä jotain sellaista, mitä mä voisin tehdä ihan niin kuin maallikkoona, aloittaa jostain helposta? Mä luulen, että tuskin tuommoinen sammakko tai hevonen multa luonnistuu. No, Japanin Killan puitteissa, kun on järjestetty näitä origami-pajoja usein kirjastoissa ja myöskin täällä tietysti kerran viikossa, niin on aloitettu, jos on ihan aloittelija, niin lumpista. Niin taitellaan kulmat keskipisteeseen. Eli tällä tavalla sä voit jatkaa. Ja varmasti tulee lumme. Nyt seuraava vaihe on samanlainen taitos, että päätetään jälleen kulmat keskipisteeseen. Sitten no, mites tästä nyt sit tulee lumme? Kääntää nyt se työ toista päin. Löytää vasten se taitospuoli ja sitten vielä taittaa ne kulmat keskipisteeseen. Niin. Ja nyt se on sitten, kaikki taitokset on tehty. Eli nyt tämän jälkeen niin pitäisi ottaa tällä tavalla käteen tämmöinen yksi nysty peukalon alle. Ja sitten katsotaan sinne toiselle puolelle, niin siellä on ensimmäinen perälehti jo puhkeamassa kukkaa. Ja se pyöräytetään, nyt nämä kohdathan on kovemmassa paperissa, niin ne kriittiset kohdat. Pyöräytetään siellä sieltä pehmeästi esiin ja sitten jatketaan. Ja sitten taas se voi panna pöydälle ja katsotaan, että kyllähän siis se lumme tulee joka tapauksessa, mutta se, että sitä luontoa voi vähän niin kuin kohennella. Ja nyt vielä uudemman kerran peukautan nystyn alle ja sieltä löytyy se kolmas kerros. Ja se voi jättää sitten vähän vapaammin tuonne etäämälle. Näyttää suurimmalta sitten lopputulos. Ulkoilutamme kameramiestä pitkin Helsingin kauppoja etsimässä pehmeitä paketteja jouluksi perheelle. Hei, katse! Täällä on kyllä niin mukava olla, että ei kyllä minnekään vittis lähteä kyllä, mutta toisaalta joulu tulee ja ihan pakko lähteä katsomaan, että mitä löytyisi miehelle täältä kaupasta. Tse, mennäänkö? On tää tosi mukavaa. No niin. Täällä olisi sitten kaiken näköistä värikästä. Tää on aika kiva, pysyy lämpimänä nimittäin, mutta mennään kumminkin vähän tänne päin.
tänne päin. Huu. Katos, tuolla on aika kiva tuommoinen. Tossakin pysyy lämpimänä ja hieno värinen vielä. How'd you like to stay up late, like the islanders do? Raita ja ruutua, kaikkea mitä mieli tekee, väriä. Tää on hauska. Ostetaanko me tämäkin? Täältä löytyy sitten hienoa skragaa tuonne jouluiltamiin. Joo. Eli kyllä, kaiken näköistä, kaiken väristä, kaiken muotoista löytyypi. Tsekataan seuraava paikka. Töihin. No, mennäänkö kävelylle mitään? Diivan ei saa missään nimessä puuttua tätä. Näitä tarvitaan. Täältä löytyy taas vaatetta sitten tällä kertaa naisille. Tää jaksaa innostaa tämä väri ihan oikeasti. Ja leikkauskin on hyvin hauska. Tällaisen voisi ottaa hämmentävä hässäkkä. Mut sitten mennään jo raskaampiin aseistuksiin. If I can't have you, I don't want nobody, baby. Tai jotain. Noniin, tämähän on nyt päivän sana. Kaikki, missä on jotain karvaturri jonnekin suuntaan. Uff, kaveri.